Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Ensimmäinen ja 10. Siinä hämätää Jussilalle ja sen jälkeen Konette pitää pallon itse. Ja kyllähän hän nyt aivan käsittämättömällä tavalla tällä hetkellä juoksee. Ja juoksee pallon kanssa aina maaliin asti. 66 jardin juoksu by Brandon Konette. Joo, tässä oli niin sanottu QB counter, eli kun pelataan yhdellä backillä, niin jollain sitä suuntaa on hämättävä johonkin toiseen suuntaan. Ja tässä, tai sanotaan, että voisiko tämä olla counter option, eli hän ei antanutkaan Jussilalle tuota palloa ja päätti pitää itse ja se hämäs nyt puolustusta sen verran, mutta täytyy kyllä niin kuin ihmetellä, että niin, Koneten nopeutta, että onko hän oikeasti noin nopea. Hän jättää toiset aivan seisomaan tuossa, että olisin kuvitellut, että tuolta olisi pystynyt takakenttä vastaamaan tuohon juoksukilpailuun. Siinä ehkä nähdään, miten hyvästä urheilijasta on kyse, kun puhutaan Brandon Konetesta. Ja nyt Roosters lähtee pelaamaan kahta lisäpisteyritystä, koska tuo ensimmäinen epäonnistui. Tässä on tietysti Steelersillä nyt edelleen tärkeä stopin paikka. Jos tämä ei onnistu Roostersia 12 pisteeseen, jos se onnistuu, niin 14 pisteeseen aloitussyöttö jälleen epäonnistu. Mutta Tommi Pinta on näissä kyllä aivan käsittämättömän hyvä. Lähellä maalialuetta tuo tyyneys ja rauhallisuus, jolla hän liikkeensä tekee, että mikä siinä kun 2 metriä ja reilut 110 kiloa on mittaa. Ja tuossa tietysti Brandon Konetelta hieno työ, että hän ei polvistu ottamaan palloa, vaan käy sieltä matalalta ilman, että polvi osuu maahan tuon poimimassa. Muutenhan peli olisi pysähtynyt siihen.